Tämä on ohjelma, joka käsittelee tulevaisuutta. Tämä on ohjelma, joka käsittelee tulevaisuutta. Mikä se tämä monimutkainen härveli on? Tämä on laite, josta käytetään nimitystä puhesyntetisaattori. Sen tehtävänä on muuttaa tekstiä puheeksi. Toisin sanoen, jos näppäillään tästä tavallisella näppäimistöllä tekstiä sisään, niin tämä laitteisto muuttaa sen suomenkieliseksi puheeksi. Tänään Elävässä arkistossa ollaan ihmiskunnan tärkeimpien keksintöjen äärellä. Silloin kun tuli tai pyörä keksittiin, eivät Ylen tai kenenkään muunkaan kamerat olleet valitettavasti paikalla, mutta kun esimerkiksi Suomen ensimmäiset tietokoneet saapuivat tai Suomeen tuli ensimmäinen Drive-in nakkikioski, nämä tapahtumat onnistuneesti dokumentoitiin ja taltioitiin. Aha-elämyksiä menneisyydestä siis luvassa, on tietotekniikan kehitysaskelia, on mullistavia ja unohdettujakin keksintöjä meiltä ja muualta. Jakson vieraanamme on mies, joka on toiminut eri televisio-ohjelmissa eräänlaisena epävirallisena tietotekniikkakommentaattorina jo 80-luvun puolivälistä alkaen ja on varmasti monille katsojille tuttu. Hän on Petteri Järvinen, joka vuonna 1984 esitteli viimeisimpiä mikrotietokonemalleja ohjelmassa Tiliväli. Sharpin MZ800 on melko kallis kone. Kyllä, sen hinta on noin 4000 markkaa kasettiasemalla varustettuna. Tässähän meillä on myös tämmöinen 2,8 tuuman levyasema, joka käyttää tällaisia pieniä kasetteja tiedon tallennukseen. Tällaisen levyn kapasiteetti on yhteensä 128 000 merkkiä molemmin puolin käytettynä. Onko tämä kotimikro lainkaan vai paremminkin toimistokone? Kyllä tämä on vielä kotimikro, joskin sieltä parhaasta ja kalliimmasta päästä. Koneessa on muun muassa grafiikka basic, erittäin tarkka grafiikka ja myös muita hyödyllisiä ominaisuuksia. Olipa vaikuttava vempele tuo kasarimikro, toinen saman ajan malleista esittelyssä tässä ohjelmassa hieman myöhemmin. Tietokonehan on ehdottomasti yksi ihmiskunnan historian mullistavimmista keksinnöistä. Helsingin tekniikan museosta löytyy tällainen tietsikka, ensimmäinen Suomessa valmistettu nimeltään Esko. Ja uskokaa tai älkää, tällä ei pääse nettiin. Koko internethän keksittiin vasta 4 vuosikymmentä sen jälkeen, kun tätä Eskoa käytettiin. Tietokoneiden ulkonäkö muuttui ja tekniikka kehittyi nopeastikin, mutta niiden tehtävät ja rooli muuttuivat radikaalisti vasta 80- ja 90-lukujen taitteessa. Tässä tietokoneita ja niiden käyttösovelluksia Ylen arkistoista. Suuret liikelaitokset ovat yhä lisääntyvässä määrässä alkaneet muun muassa varastokirjanpidossaan käyttää niin kutsuttuja tietojenkäsittelykoneita, joista uusin IBM 305 Ramac on äskettäin vihty tarkoitukseensa Elannon pääkonttorissa kutsuvieраsyleisön läsnä ollessa. Elannon konttoripäällikön Ylermi Rungon selvitettyä koneen toimintaperiaatetta painoi tohtori Väinö Tanner nappia ja kone alkoi toimia siihen etukäteen muistiin talletetun ohjelman mukaisesti. Ohjelma eli laskuohjeet sisältyy tähän nauhaan. Sen kone saa reikanauhan lukijan välityksellä. Mittaustulokset on ensin kirjoituskoneen avulla kirjoitettava reikäkoodina reikänauhalle. Tästä kone lukee ne ja käsittelee edelleen. Voiko tätä konetta käyttää myöskin tuollaisiin TV-katsojan kannalta helpompiin laskutoimituksiin? Kyllähän sitä voi. Ajoi juuri tässä koneeseen erään ohjelman, jonka avulla pystymme määräämään, mikä viikonpäivä oli esimerkiksi silloin, kun Suomen televisio lähetti ensimmäisen lähetyksensä. Jaha. Näin pitkälle siis oli päästy ja nyt tämä nauha on siirtynyt tähän nauhanlukijakoneeseen, josta se alkaa raksutella hiljaksiin eteenpäin. Siirtyäkseen sitten sen jälkeen tähän vieressä olevaan printtiin, josta se tulee selväkielisenä tekstinä ulos. Ja sieltä toteamme, että siis Suomen television ensimmäinen koelähetys oli aikoinaan 13.3.1957 eli keskiviikkopäivänä ja Uteliaan kameran ensimmäinen lähetys 10.9.1960 oli viikonpäivältä lauantai. Kortittaminen kuuluu ja tulee kuulumaan olennaisena osana ihmisen elämään. Tulevaisuudessa valtaosa kortistoimisesta tapahtuu tietojen käsittelykoneilla.
Nämä nerokkaat koneet rekisteröivät ihmisiä lähes valon nopeudella, tehokkaasti ja täydellisesti. Tietokoneita käytetään monien muiden tarkoitusten ohella myöskin ihmisiä koskevien tietojen rekisteröimiseen ja käsittelyyn. Rekisteritietoja talletetaan magneettinauhoilla, joiden koneellinen käsittely on nopeaa ja joista ulkopuolisten on mahdotonta saada tietoja. Henkilöstä on tietoja magneettinauhoilla, siis tietokonekielessä muodossa, muun muassa moottoriajoneuvon omistajana, verovelvollisena verotusrekisterissä sekä Suomen kansalaisena tai määrätyn poikkeuksen Suomessa vakinaisesti asuvana ulkomaalaisena henkilötusrekisterissä. Koska koneella ei ole itsenäistä mielikuvitusta, niin se joudutaan korvaamaan sattumalla. Tätä sattumaa taas säädellään mallin mukaan. Se on ohjelmoituna koneen muistissa. Tulokset saadaan vaihtoehtoisesti joko rivikirjoittimella, koodimuodossa tai mahdollisesti piirturilla valmiiksi nuottipaperille piirrettynä. Vaikka tämä malli olisikin aika hyvä, niin ei sittenkään ole sanottua, että vielä tuo ensimmäinen tango, mikä koneesta tulee, olisi millään tavalla hyvä tai edes esittämiskelpoinen. Tämä johtuu lähinnä siitä, että koneella ei ole itsenäistä taiteellista hahmotuskykyä, mutta sen sijaan sillä on hyvänä puolenansa sen suuri sisäinen nopeus ja yhden tangon tekemiseen kuluva aika on tuollainen puolen minuutin luokkaa oleva. Olisitko esimerkiksi halunnut silloin elää 60-luvun loppupuolella säveltää tangoja tietokoneella ja reikäkorteilla? En olisi halunnut silloin elää, enkä haluaisi välttämättä vieläkään. Mä haluaisin elää vasta muutaman 10 vuoden päästä, jolloin nämä asiat on taas ihan toisella mallilla. Onhan ne aika huvittavia tämmöiset reikäkorttijutut ja reikänauhat, kun ne raksuttaa koneissa. Mutta kyllä ne tavallaan yllättävän hyvin kuvaa sitä tulevaa kehitystä. Siellä oli esimerkiksi tämmöiset isot trendit, niin kuin tämä käyttöliittymäpuoli, grafiikka. Siellä oli tämä tietosuoja-asia, ne rekisterit, joita kansalaisista kerätään. Siellä oli jonkin verran viestintää, musiikin tekoa. Aika hyvin sitten ne isot asiat, jotka todella konkretisoitu vasta 20-30 vuotta myöhemmin, niin kyllä ne oli nähtävissä ihan niissä ensimmäisissäkin jo. Tänne muistiin voidaan syöttää musiikkia, joko omaa tai varastettua, ja soitella sitä sitten ulos. Tietokone ja varastettu musiikki. Nykyään tuo viittaisi pahasti laittomaan toimintaan. Tällainen säveltäminen on hirveän yksinkertaista. Ei tarvitse mitään tietokoneohjelmointia eikä numerokoodia eikä muuta sellaista. Tähän projektiin sisältyy myös tutkimus, jossa pyritään muuttamaan paperilla oleva teksti sähköiseen muotoon, siis tunnistamaan tekstiä paperilta. Jos se liitetään tämän syntetisaattorin eteen, niin saadaan lukukone, joka pystyy muuttamaan paperilla olevan tekstin jatkuvaksi puheeksi. No, mitenkä tällainen kone tulevaisuudessa, kun se yleistyy, vaikuttaa nyt ihmiseen esimerkiksi moraalisesti, eettisesti? Tähän on tietysti vaikea tässä vaiheessa vastata, kun tällaista tekniikkaa ei ole käytössä eikä ole kokemuksia, mutta nämä tietysti täytyisi ottaa huomioon. Voidaan esimerkiksi ajatella, että jos joudumme joka päivä monessa tilanteessa kuulemaan tällaista suhteellisen konemaista puhetta, niin se saattaa aiheuttaa negatiivisia vaikutuksia kieleen. Siis puhumme pian kuten koneet ja toisaalta monia muita tällaisia mahdollisuuksia, mitä yleensä tällainen informaatiotulva aiheuttaa. Tämähän saattaa pahentaa vaan tilannetta. Suomessa alkaa yleisen tietoverkoston kehittäminen. Viranomaiset tähtäävät siihen, että jo 90-luvulla kansalaiset voisivat keskitetysti hoitaa erilaisia asioitaan tietokonepäätteen avulla. Maassamme on tällä haavaa satoja eri tietoverkkoja, jotka palvelevat lähinnä yrityksiä ja virastoja. Nyt ollaan luomassa halpaa järjestelmää, joka olisi myös jokaisen kansalaisen ulottuvilla. Ensi vuosituhannen visioita Suomessakin on, että meillä toimii niin sanottu kansalaisten tietoasema. Sen avulla voi opiskella, tilata ravintolasta pöydän, hoitaa matkaliput, ruokaostokset ja niin edelleen.
Joka perheen varustuksena olisi yksinkertainen tietokonepääte, nykyisiä mikroja paljolti muistuttava. Kansainvälisten tietoverkkojen suosio on vuoden aikana kasvanut nopeasti. Suomessa arvellaankin olevan suhteellisesti eniten tietoverkon käyttäjiä maailmassa. Vuosi sitten otettiin internetissä käyttöön hakemisto, joka yksinkertaistaa huomattavasti verkoston käyttöä. Tietoverkon käyttäjä löytää nyt helposti vaikkapa kuvakirjan, laulun tai kirjeystävän mistä maailmankolkasta tahansa. Tässähän on tyypillistä tässä internetin nykykehitysvaiheessa, että tämä toimii siinä määrin hyvin, että sä et enää ole kiinnostunut siitä, missä joku palvelu on ja mistä se tulee. Sä vaan menet sinne. Epäilys tietoverkon hyödyllisyydestä kalvaa eikä suotta. Suurimmalle osalle käyttäjiä kansainväliset verkostot tarjoavat edullista huvittelua. Silloin kun tiliväliä tehtiin, siis 84 vuonna, silloinhan tietokoneet nähtiin vielä pitkälti laskimena ja niin kuin tuosta leikkeistäkin näkyi, oli opetusohjelmia ja tällaista. Se, joka todella sitten mullisti tämän kaiken, oli modeemin ja tietoverkkojen tulo siinä 90-luvun alkupuolella, 80-90 vaihteessa. Ja sitä ei oikeastaan kukaan osannut nähdä, eikä varsinkaan sitä luonnetta, jonka tietotekniikka sen jälkeen sai, että se muuttui viestintätekniikaksi. Se laite tuli ihan toisenlaiseksi olemukseltaan ja ulkoisesti ja käyttötavoiltaan. Ja sitä mullistusta ei varmaan kukaan nähnyt. MSX-standardista on käyttäjälle useita etuja. Yhdessä tiliväliohjelmassa se kehui sen ajan mikrotietokoneita suhteellisen estottomasti. Olet varmaan niin kuin ihan aidosti innoissaan niitä, että kyse ei tietenkään ollut mistään niin kuin maksetusta promootiosta. Että ehkä jos ajatellaan tuommoista tilannetta nykyään, niin joku niin kuin tiukkapipoinen piilomainonnan valvoja saattaisi vähän nostaa kulmakarvojaan moisesta. No kyllähän siitä joku TV-arvostelija sitten huomautti iltapäivälehdessä, että lähinnä vaan kehuttiin koneita. Totta kai olin innostunut itse niistä ja kehuin jokaista konetta, koska sinne oli vaan valittu eri valmistajilta hyvät ja kiinnostavat uudet koneet. Sitten on tämä Sinclairin QL-kone, joka on kuuluisa kone. Se oli kuuluisa jo ennen kuin kukaan oli sitä nähnytkään. Tämä konehan poikkeaa täysin kaikista aikaisemmin markkinoilla olleista kotimikroista. Tähän asti kotimikrot ovat yleensä olleet 8-bittisiä koneita. Tämä GUL on kuitenkin 32-bittinen. Minkälainen hintaluokka tälle? Koneen hinta tulee olemaan noin 5000 markkaa ja siihen sisältyy valmisohjelmia, tekstinkäsittely, taulukkolaskenta, kortistointi ynnä muuta. Ohjelmat on kaikki käännetty suomen kielelle ja koneessa on skandinaaviset näppäimet. Entä tuo MicroDrive, minkälainen se tässä on? MicroDrivea on paljon arvosteltu sen sisältämän täysin uuden ajatuksen johdosta. Se käyttää kasettia eikä levyä niin kuin tähän asti. Kuitenkin tällaiselle pienelle kasetille sopii 100 000 merkkiä tietoa. Se on aika paljon näin pienessä tilassa. Tuollainen laite pitäisi kyllä saada joka kotiin, vieläköhän niitä jostain saa. Vuoden 1984 mikrotietokonemalleja esitellään tässä ohjelmassa vähän myöhemmin lisää. Suomalaiset ovat aina olleet keksijäkansaa. Jaksomme asiantuntija kertoo kohta oman mielipiteensä siitä, miksi näin on, mutta ilman keksijöitä ja keksintöjä olisimme varmasti takapajuisempi kansakunta ja elämä olisi noin muutenkin tylsempää. Seuraavaksi Elävässä arkistossa nähdään, kuinka hienot koti- ja ulkomaiset keksinnöt ovat aikanaan helpottaneet ja vaikuttaneet ihan arkipäivän toimiinkin. Vesijohtotaloja varten on tässä suomalaisessa pesukoneessa tehty huomattava parannus. Vääntöpuristimen sijasta siinä on painekuivaaja, joka suorittaa vääntämisen automaattisesti vesijohtopaineella. Esikuivaus siis tapahtuu veden avulla. Painekuivaajaan johdetaan vettä ejektoriletkulla. Tämän UFOn uutuuden toimintaperiaate selviää piirroksesta. Painekuivajassa on kumipussi, johon mahtuu koko pyykki. Letkusta juokseva vesi puristaa pussia kokoon, jolloin vaatteessa ollut vesi pusertuu kannen raoista takaisin pesualtaaseen. Kun veden tulo lakkaa, suoritetaan painekuivaajan tyhjennys kääntämällä letkun kahva tyhjennysasentoon. Tällöin vesihanasta kaatoaltaaseen juokseva vesi synnyttää imun, joka vetää veden painekuivaajasta. Merkillistä. Vesi poistetaan lisäämällä vettä. Eipä ole tällaisella koneella enää tuskan takana perheen pitäminen puhtaissa. Traktorin perävaunun paineletkun katkeaminen pani Jaakon miettimään, mitä tehdä. Jaakko Rikaamalle ei jäänyt sormi suuhun. Keksien näppäryydellä asia ratkaistiin. Tavalla, josta toisillekin on hyötyä.
Enää ei tarvitse nousta traktorin istuimelta kiinnittämään paine- ja sähköletkuja, vaan perävaunun irroitus ja kiintys käy nopeasti ja siten, ettei tarvitse pelätä letkujen katkeamista. Tukijalka paransi turvallisuutta aikaisemmin, mutta irrottamisen yhteydessä katkaistiin monet paine- ja sähköjohdot. Nyt Jaakko Rikaama on ratkaissut traktorin perävaunun kiinnityksen ja irrottamisen lähes idioottivarmalla, nerokkaalla keksinnöllä. Seuraavana olympiavalmennettava 21-vuotias kenttätyöntekijä Pentti Kokkonen Lahden hiihtoseurasta tulee, nousee ja kauniisti varmasti hallitusti alas. 124 metriä. 19, 18,5, 18,5, 18,5 ja vielä kerran 19. Suomea kiertävä keksintönäyttely pysähtyi Jyväskylässä. Pistäydyimme avajaisissa katselemassa paitsi tämän päivän keksintöjä, myös minkälainen on henkilönä keksiä. Voisikohan olla kuka tahansa meistä. Soran lajittelukone ei seula niinkään, vaan tämä on lajittelukone, jossa ei ole yhtään seulaa. Tämä toimii kasettisysteemillä, jota ei voi oikeastaan sanoa seulaksi, vaan se on jollakin tavalla poikkea seula siinä, että se ei tukkenut koskaan. Kasvihuoneilmiön aiheuttama liikalämpö lasketaan nyt tänä päivänä harakoille niin sanokseni. Tässä lämpö varastoidaan kasvihuoneen alla olevaan maaperään. Sitten lähdettiin marjaan ja minä en marjan keruussa pärjännyt vaimolla, niin minä jäin toiseksi. Minun piti käyttää aivoja siinä, että miten mä saan asian kuntoon. Niin. Ja sitten syntyi tällainen, joka sai nimekseen Rohmu. Ihmeellistä. Kyllä tämä on ollut testivalio Suomessa syntymästään lähtien, syntymästään saakka. Suomalainen keksintö automaattisesta polkupyörävaihteistosta saattaa mullistaa perinteisen polkupyörätuotannon. Idea automaattivaihteisesta polkupyörästä on jo viime vuosisadalta ja keksintönäkin se vaikuttaa melko yksinkertaiselta. Tämä variaattori kiilahinaapyörä korvaa 5-vaihteisen tavallisen polkupyörän takarataspakan, missä ketjua siirretään eri kokoisille ketjupyörille. Monen vuoden ja monen miehen työn tuloksena automaattivaihteinen polkupyörä on patentoinnin jälkeen siis lähdössä valloittamaan maailmaa. Maailmalle on lähdettävä sen vuoksi, että Suomessa ei ole polkupyörän vaihteiston valmistajia. Porsaspuhallin pelastaa litistymiskuolemalta. Emakko käynnistää noustessaan puhaltimet, ilmavirta ajaa possut kauemmaksi. Riski jäädä emon alle on olematon. Ihan alkuun Ensio Salminen kokeili ideaansa pölynimurilla. Myöhemmin kehitetty siirrettävä puhallin on ollut markkinoilla 10 vuotta. Nyt käsillä on toisen polven porsaspuhallin järjestelmä. Ja sitten keksintöuutisia Savosta. Seuraava juttu osoittaa, että alumiinifoliolla, sokeriliemellä ja leppäpurulla voi tehdä miljoonia, jos vain tietää miten. Savustuspusseja on valmistettu kesäkuusta lähtien käsityönä Kaavin kunnalta vuokratussa teollisuushallissa. Automaattikone saadaan käyttöön ensi kuussa, jonka jälkeen pussi valmistuu 3 sekunnissa. Savustustarpeet, leppäpuru sekä sokeri laitetaan valmiiksi kaksoispohjan väliin. Sokeririuksen tehtävänä on aromin lisäksi pitää leppäpuru paikoillaan. Nyt vaan sitten ruoka laitetaan sinne sisälle ja pussin suu kiinni ja siellä pussin sisässä siinä välipohjassa on reijät, mistä se savu kiertää sinne pussin sisään. Ja siinä se ruoka savustuu. Eli varsin yksinkertainen. Kyllä. Sitä se on just ollut ja siitä on asiakkaatkin niin tykännyt, että kun se on niin helppo, ei tarvitse mitään muuta kuin ruoka, siinä on kaikki muu sitten valmiina. Suomalaiset ilmeisesti on ollut vähän tämmöisiä keksijäkansaa. Joo. Että on tavallaan, että niin kuin Suomi on kulkenut tietotekniikan etunenässä, mutta sitten on tehty myös paljon suomalaisia tärkeitä keksintöjä. Niitä on yllättävän paljon ja ihan arkisia asioita, kuten vaikka astian kuivauskaappi, joka on suomalainen keksintö ja siihen siis käytännön arkielämästä. Ja varmaan sen takia, että kun meillä on ollut monenlaista puutetta tässä maassa, tämä on ollut köyhä ja täällä on ankeat olosuhteet ja pitkät talvet ja pimeätä, niin
sitä energiaa ja sitä luovuutta, sitä on kanavoitunut sitten ihan tällaisiin keksintöihin, joilla voidaan helpottaa arkipäivää. Ja meillä on tämmöinen kylähullu perinne ja tämmöinen propellipääjuttu, joka sitten näkyy tässä tekniikassakin. 90-luvulla Suomi oli maa, jossa oli eniten internetkäyttäjiä asukaslukuun suhteutettuna, ja just tämä GSM-verkkojen avaaminen Suomessa, että sehän on sitten kyllä kääntynyt ihan kansantaloudelliseksi hyödyksi myös. Me ollaan suhtauduttu hyvin myönteisesti uuteen tekniikkaan. Ja viimeisenä tässä on Canonin MSX. Toisin sanoen tämä kuuluu siihen japanilaiseen MSX-standardiin. Mitä sanot tuosta MSX:stä sinänsä? Onko se hyödyllinen? Ja mitä se tarkoittaa? MSX tarkoittaa sitä, että kaikkien MSX-koneiden ohjelmat ja lisälaitteet ovat keskenään vaihtokelpoisia. Minkä tahansa merkkinen lisälaite, jos se on MSX-standardin mukainen, se käy tähän koneeseen. Entä sitten tämä Canonin V20-kone sinänsä? Se on 64K:n kone. Mitä sanot sen ominaisuuksista? Koneessa on erittäin hyvä ja laaja basic. Kone on erittäin siisti ja asiallisen näköinen. Siinä on poikkeuksellisen suuret kursorin näppäimet, joten kursoriliikuttelun ainakin pitäisi olla helppoa. Siinä nuori Petteri Järvinen esitteli viimeistä huutoa olevia mikrotietokoneita vuonna 1984. On tarvittu tietotekniikan kehittymistä ja ihmisen kekseliäisyyttä, että Suomessa on vuosikymmenien saatossa voitu nauttia meille tänä päivänä melko itsestäänselvistäkin asioista. Ja on tarvittu myös avoimuutta. Vaikkapa viestintä, viihdeteollisuus tai ravintolakulttuuri olisivat tänä päivänä melko lailla erilaisia, ellei tänne olisi aikoinaan toivotettu tervetulleeksi kansainvälisiä ilmiöitä tai keksintöjä. Seuraavassa joukko Suomen ensimmäisestä GSM-puhelusta ja Drive-in nakkikioskista ensimmäiseen televisiokameraan. Sormeltavana on kallisarvoinen kapine, televisiokamera, ensimmäinen Suomessa. Ja siinä viritetään televisiovastaanotinta. Koolla on näet Suomen radioinsinööriseuran televisiokerho, joka meillä aloitti televisiotoiminnan. Kuinka se oikein tapahtui? No, teoreettinen pohjahan oli omasta takaa, mutta ennen kuin ryhdyttiin rakentamaan omia koneita, kokeiltiin ensin näillä lainavehkeillä. Helsingin Sanomat julkaisi ensimmäisenä maassamme kaukolehtipainoksia, jotka ruotsalaisen LM Ericsson osakeyhtiön kaukolähetyskoneilla lähetettiin lehden toimituksesta Stockmannin ja Elannon tavarataloihin. Tämä keksintö yleistyi 70- ja 80-luvuilla, mutta on tänä päivänä auttamattomasti vanhentunut. Käsi ylös, jos olet käyttänyt faksia viimeisen 5 vuoden aikana. Lähetyksessä käytettiin tavallista puhelinlinjaa, mitä myöten kaukolehti siirrettiin toisella puolella kaupunkia sijaitsevaan vastaanottokoneeseen. Telefax kehitti automaattisesti kunkin sivun uutisineen ja kuvineen ja kiinnitti luonnollisesti suuressa määrin yleisen huomion puoleensa. Pohjoismainen sähkö Oy on avannut päämyymälänsä yhteydessä maamme ensimmäisen täydellisesti itsepalveluperiaatteella toimivan levybaarin. Rytmimusiikin ystävät voivat valita mieleisensä noin 1500 EP-levyn joukosta. Ja konserttimusiikin kuuntelijoille on tarjolla vastaava määrä LP-levyjä. Myymälän moderni suunnittelu on arkkitehti Paateron käsialaa. Vaasalaiset ovat viime päivinä saaneet tutustua uuteen myymälämuotoon supermarketiin. Johtaja Heikki Tulimaa, mikä on tämä uusi ajatus? Ajatus on kotoisin Amerikasta ja on kysymyksessä vähittäismyymälämuoto, joka tiettyjä kustannuksia eliminoimalla pystyy tarjoamaan säästöostoja kuluttajille. Te olitte opintomatkalla Yhdysvalloissa. Onko tämä sitten tulevaisuuden myymälämuoto? Kyllä minusta tuntuu siltä. Amerikkalainen väittää tänä päivänä, että no parking, no business, ei paikoitusta, ei kauppaa. 3 viikkoa Porissa toiminut amerikkalaisen esikuvan mukaan pystytetty nakkien ja lämpimäisten myyntikioski, jonka pääasiallisina asiakkaina ovat autoilijat. Tässä drive-in-tyylisessä kioskissa voi asiakas asioida suoraan autosta käsin, tarvitsee vain ajaa myyntiluukulle ja avata sivuikkuna. Tämän tyylinen autoon palvelu on Amerikassa hyvin yleistä. Siellähän voi ajaa esimerkiksi elokuviin tai autopesulle ilman, että tarvitsee nousta pois ajoneuvosta. Meillä Suomessa sen sijaan Porissa avattu kioski on ensimmäinen laatuaan maassamme, ja voidaankin olettaa, että niitä alkaa kohta puoliin ilmestyä kuin sieniä sateella.
Uusi automaattinen matkapuhelinverkko on avattu käyttöön Suomessa. Uusi NMT 900-järjestelmä on tarkoitettu helpottamaan vanhan MNT-verkon ruuhkia Etelä-Suomessa. Se mahdollistaa myös pienten taskupuhelimien käyttöönoton. Taskupuhelimen myötä sana autopuhelin on syytä unohtaa. Nyt puhutaan matkapuhelimista. Pikkupuhelimet ryntäävät markkinoille muutaman viikon kuluttua, kun Posti- ja Telehallitus hyväksyy laitteet. Näistä puhelimista odotetaan tänään avatun NMT 900 matkapuhelinverkon pääasiallista laitetyyppiä. Ja samalla sitten avaussoitto. Ja tämä avaussoitto on Euroopan ensimmäinen yksityisen operaattorin GSM-soitto ja se menee suoraan Tampereen apulaiskaupunginjohtajalle Kaarina Suoniolle. Harriko itse puhelimen? Kyllä, täältä minä sinulle soittelen ja haluaisin tässä todeta, että teemme nyt historiaa. Soitamme uudella GSM-verkolla, joka on Euroopan tähänastisista verkoista kaikkein laajin ja olemme ihan ensimmäisten soittajien joukossa. Ihan tosta ja kuuluvuutta aivan erinomainen. Täysin häiriötön. Se on niin kuin naapurihuoneesta puhuisin. Muistatko vielä, kun sä sait sun ensimmäisen NMT tai GSM-puhelin? Kyllä, muistan. Mä ostin sen käytettynä keväällä 1992 ja se maksoi 5000 markkaa. Nokian NMT-puhelin. Entäs GSM-puhelin? Sen ostin 1995, sitten 3 vuotta myöhemmin, varmaan jotain 2000-3000 markkaa. Mutta sen muistan, että GSM:ssä oli paljon huonompi ääni. Että se kuului välillä niin kuin pölynimuri letkusta olisi puhunut juuri tämän digitaalisen pakkauksen takia. Että vaikka nykyään katsotaan, että GSM toi digitaalisesti puhtaan äänen ja oli muuten parempi, niin alkuvaiheessa sillä ei ollut mitään etua. Se ei näyttänyt edes soittajan numeroa alun perin. Ja tekstiviestejäkään ei voinut lähettää, niitä pystyi vastaanottamaan, mutta puhelimella ei voinut lähettää. Hyvät naiset ja herrat, Europuhelinyhteys on avattu. Kyllähän 90-luvun loppuun mahtui paljon mielenkiintoisia aiheita. Suomi oli ihan maailman huipulla silloin. Suomea seurattiin, oltiin jalustalla. Katsottiin, miten Suomessa kännykät ja internetkäyttö menee. Niin se oli hyvin kiinnostava aika. Siinä historiallisia ja merkittäviä keksintönäytteitä, joista kävi hyvin ilmi muun muassa tietotekniikan ja viestinnän alalti kiihtyvä kehitys. Silloin tällöin on hyvä muistaa, mistä vaikkapa tietokoneiden taival alkoi, vaikka tuskin kenelläkään on enää ikävä reikäkortteja, magneettinauhoja, lerppuja tai korppuja. Lisää tallennusvälineitä, tietsikoita ja keksintöjä Ylen elävässä arkistossa. Siellä on muun muassa tämä pieni vempain, joka 1950-luvulla pienensi radiovastaanottimen koon melkoisesti. Tässä se keksintö on. Transistori, elektronilaite, joka korvaa tavallisen radioputken. Se on tehty germanium-nimisestä alkuaineesta, ja kun kaikki lisälaitteetkin ovat samaa mittakaavaa, mahtuu koko radiokoneisto tavalliseen saippuakoteloon. Mä olin niin sitä mieltä, että musta tulee poniovista heti seuraava. Kylä lähtee! Selvityminen on kova laji. Et siinä pitää vaan tehdä